Oliks meillä enemmän spinnejä tän takia, kun me saatiin 4 skatteria? Ihan kun meillä olisi 15. Mun on normaalisti yli 10 tätä. 2 ei riitä. 2 antaa 1, okei. Nyt jos sieltä tulee nyt... Hei, tää voi muuten kärähtää tosi hyvin. Musta tuntuu, että meillä on enemmän spinnejä kuin normaalisti ton 4 skatterin takia. Jos nyt kärähtää... nyt jos kärähtää... Jesus Christ, tää voi kärähtää oikeesti. Yes! Raaka. 2,5 euroa panos. Vittu, se oli yhden päässä vitoset.